Nyt muuten alkoi sekin Ronian kanssa, kun mä tulin tänne alueelle hyvissä ajoin ja tulin tänne hitaasti. Ja mäkin pysyin rauhassa, Ronia pysyi rauhassa. Se Ronia ei hauttunut. Ei, se teki tosi hienosti töitä. Se ei nyt sille ole semmoista typerää vitsiä, mitä se yleensä. Se on just se, kun mä tulin jo tänne alueelle hyvissä ajoin tosi rauhassa ja hitaasti. Ja sitten tuollakin on ihan rauhassa. Ui oi. Ja Lilli kääntyi sinne aalle puolelta ja siitä hyvä. Mäkin olen mielestä just, että sinulle en anna makaa aina aamusta. Se olisi kokeilu, minä voisin kokeilla. Ja